niin, se olisi lehdistötilaisuuden aika. It's time for the press. Wilpas, Aaron Jones, first of all, congratulations for the win. You were dominating underneath the baskets tonight. What's the game plan to use the pick and roll and let it go? You know, I watched film from the first game. I watched film from the first game, and I seen that I wasn't as dominant as when they switched. So tonight, I just came in with the focus, like I need to dominate, and it showed. It was kind of a blowout already in the first half. That was the game plan. No, we just came in wanting to play hard, because it was a great team, you know, that came in, defense, played hard, and we just wanted to capitalize on mistakes, and that's what we did, to capitalize. Okay. Anything else for Aaron from the press? Thank you. Thank you. Kotijoukko Joni Herrala. Se oli vähän niin kuin ohi se peli jo. Aika hyvissä ajoin, melkoinen kuolinisku tuli heti siihen alkuun. Tuleeko mitään mieleen, mistä se johtuu? Vilpas tuli tosi kovaa, me ei pystytty vastaamaan. Se oli ekan neljänneksen jälkeen periaatteessa taputeltu. Jättiin 7 pinnaa siihen ekan neljännekseen, jos se onnistui, niin ei onnistu. Mutta loppupeleissä se on ihan sama, hävitse 50 pinnaa vai hävitse 20 pinnaa. Se on playerissa tappio on tappio, tästä lähdetään sitten toista uudestaan. Torstaina uutta matokoukkoa. Torstaina käydään uudestaan sitten vasta. Hyvä, olisiko Jonille jotain muuta? Ei tarvitse, kiitos. Kiitos. Valmentajat Joona Siisalo, onnittelut ottelun voitosta. Kiitos. Kerro jotain ottelun kulusta. No, sanotaan näin, että ekan pelin jälkeen niin kyllä luulen, että jokaisen meidän joukkueessa oli se tunne, että jäi vähän hampaan koloa, että annettiin se ensimmäinen peli pois, mutta sitten taas ehkä se sytytti meidät se, kuinka kovaa me tultiin tänään, niin toi on se, miten playoffeissa pitää pelata, että me tultiin pelaamaan sitä ensimmäistä ottelua, me tultiin pelaamaan niin kuin ihan normi ottelua ja ei playoffeissa voi tulla silleen peliin, ja nyt meidän aktiivisuus, saatiin nopeat hyökkäykset käytännössä niin kuin ekaan puolella kokonaan pois, ja vieläkin meillä tuli joitain menetyksiä, mitkä me pystytään niin kuin, toivon mukaan pystytään vielä pienentämään sitä menetyskokemaa, mut muuten niin todella tyytyväinen voitto, mutta niin kuin Joni sanoi, niin ylivoima jatketaan, tässä ei ole niin kuin kummallakaan joukkueella ei voi jäädä miettimään voittoa eikä tappioa, että ylivoima meidän pitää huolta meidän kotikentästä ja KTP tulee täysin kovaa meidän päälle siellä taas. Hyvä. Siinä vissiin tärkeimmät, voisiko lehdistellä jotain muuta kysymystä? Tuosta Laatikivilan pelistä 22 minuuttia 8 syöttöä 0 menetystä, tämä on pelikammuksellista. Joo, no sanotaan näin, että valmentajallahan nämä pelit menee niin, että kun voittaa pelin, niin mä oon helvetin hyvä valmentaja ja Heiska on tänään huono. Ja sitten taas se edelleen peliin mä olin helvetin huono ja hän oli helvetin hyvä. Että niinhän se yleensä menee, mutta se munaus, minkä mä tein edellisottelussa, oli se, että mä kavensin meidän rotaatiot liian paljon. Ja Aatu oli yksi niistä pelaajista, Miikka oli toinen pelaaja ja me ollaan koko kausi pelattu laajalla ja se on meidän identiteetti. Sillä me pidetään tempo ja intensiteetti. Se oli mun munaus ja koitan oppia niistä. Hyvä. Jos ei muuta, niin kiitos Jos. Kotijoukkue reaailussa asiat varmaan voisitte sanoa kääntäen tässä näin, että me mentiin kovaa Salossa ja nyt vähän jäätiin tuon jalkoihin heti alussa. No joo, totta kai jäätiin jalkoihin. Ihan Salon hyvyyttä varmasti siinä paljon, että he oli kovempi kuin me ja pääsi hyökkäyslevypalloihin silloin, kun he eivät saaneet sitä palloa säkkiin. Jäti lähtö telineisiin, mutta
Niin, playoffit. 1-1 pelit tällä hetkellä, me ollaan 2 voittoa lähempänä kuin sunnuntaina. Juuri näin. Olisiko Reiskalla jotain täsmäkysymyksiä? No ainakin demonstroit Nenosen peliä tuossa välillä selälläänkin, mistä se tuli. Paljonko Nenosen en tiedä? Nenosen kalla ja hyviä kavereita. Niin kuin Nenonenkin sanoi tuossa mulle puoli aikaa, niin tämä on playoff ja hän ymmärtää sen. Ja kun peli on ohi, niin on ystäviä. Mitä löytyy kikkarepusta nyt seuraavaa jotain? Ei ole kikkoja, on valmennustaitoja olemassa, ettei ole kikkoja. Mikäs peli oli ehkä kikkoja? Ei ollut kyllä. Ei ollut. Silloin mä sanoisin vähän toistepäin, että siinä oli vähemmän kuin ehkä Joonas odotti. Juttuja. Eihän me olla vielä pelattu paikkaa kertaakaan. Eihän me olla vielä pressätty. Ehkä meidän ylihuomenna pitää tehdä sitä, mutta nyt mä en pysty vastaamaan sulle, enkä tule varmasti vastaamaan sulle tässä playoffin aikana, mitä me tullaan tekemään, mutta... Tuun kysymään. Joo, ilman muuta. Mutta totta kai meidän pitää korjata nyt asioita paljon. Lähtökohta tähän otteluun oli se, että heidän pitää korjata joitakin asioita, koska me oltiin se voittava joukko ja meidän pitäisi reagoida siihen. Niin me ottelun aikana me haluttiin reagoida, mutta ei me pystytty. Kyllä oli tänään vaan parempi joukkue. Että me ei vaan pystytty. Ja nyt meillä on päivän aikaa miettiä tuossa, että miten me pystytään. Tärkeintä on se, että itseluottamus ei katoa minnekään. Uskotaan vieläkin siihen, että me pystytään hoitamaan tämä sarja. Ja nyt periaatteessa ne paineet taas kääntyi tonne suuntaan. Ne on selvästi Suomen paras joukkue ja me ollaan tällä hetkellä Suomen 8 paras joukkue. Niin jos ne ei voida tätä sarjaa, niin kyllä on ihme. Varmaan valmennuksessa silloin vika, jos ne on. Kiitos Reiska, kiitos yleisölle. Ne, ketkä nähdään torstaina Salossa, tervetuloa mukaan. Muuten nähdään lauantaina.